Niin pyörätulla pitää olla siellä etupäin. Joo. Marko, hei, Esko. Joo, turpa kiinni. Tässä se lasin tänne toi. Ai minä tiedä, kun se lähti matkaan. Turpa kiinni. Me ootko karttuperkele? Joo. Mitä? Turpa kiinni. Tässä mukaan otit sitä saatana. Anna se oksenpussissa, jos se oksenpussissa. Siellä on mulla oksenpussi, joo. Joo, nukkumaan nytte. Joo. Vaan rouda se. Sinä et rouda mitään, kun se Hiljaa nyt. turpa kiinni. Turpa kiinni. Onko kiiparit mukana? On. Turpa kiinni. Turpa kiinni nyt. Turpa kiinni. Ei saa ihan oikein. On. Ei kun sä voit nukkua tässä taksissa Mene lattialla. nyt nukkumaan sinne. Niin. Niin sä nyt menet. Et sä et vittu sinne voi mennä pönttöön. Kelien voi. Siihen tuolille. Turpa kiinni. Anna mennä sinne. Turpa kiinni. Jos ei ole paska, niin anna mennä sinne lattialle, nukkuko tää matka. Turpa kiinni. Turpa ite kiinni. Mitä Jukean boksiin seis? Älä särestä Lassi, se istuu. En. Sinne nyt on hiljaa. Turpa kiinni. Turpa ite kiinni. Istu nyt saatana kunnolla siellä jossakin. Ja yrisi siellä. Missä se on se Natassa? Et oksena siihen! Hyvä. Sä tuut taas yhtään. Hevon vittua taas. Niin on putkassa ensin. Sinnepähän jäi. Kyllä se löytää tästä kotiin. Pistä vaan portti kiinni. Eikö lähde roudalla? Älä lähde. Niitä onni oli, että ei koskijoita puhistamaan tuolla silloin. Vois lähteä roudaamaan. Et roudaa! Se näki mulla se viinainen vaska pulluu, se että ottaa minunkin laittaa piiloon se. Missä se yksi on? Nyt se on tuolla se. Patti tuolla se oksentuu tuohon. Tule sisälle sieltä nyt. Et tule tänne. Taksi. Minä, se on sovittu. Ja et toista kertaa oksenpussi tässä. Ei se oo. Nois, saatana vittu. Särköö koskettimet ja kaikki. Ture suna turpa kiinni. Saatana. Turpa kiinni sinä. Ai sä yrität sen kun seuraava. Tuohon mene. Älä painele sitä. Saatana. Se vittu Vittu menee. sinäkin kännissä tuu käki saatana. Molemmat lapset on pullingolla. Tässä joutuu kyllä olemaan isänä molemmat saatana. Ja sinun ei tarvitse avustaa yhtään. Minä vein itse omat kamani. Et kai siellä voi kuvaannut äskeistä Yrjössä. Kaikki se on. Laita se lamppu. Anna olla se siinä nyt mä taas saatana. Tänne itekseen mennä sinne saatana kautta yhtään mitään meitä mukaan. Tuo kun räjähtää siihen 300 kiloinen ihminen. Onko nämä roudarit palkattu suoraan alkoholistien asuntolasta? No on. Sieltä just. Suoraan alustalta. Se on nuohonut kaikki lattiat. Ja minä en sitä vittu puhtaaseen sänkyyn rupea taas pesemään lakaneita. Sinä et vittu määräile mitään, satana sitten. No kunhan nyt näet sen kunnon, se kun ottaa sieltä tilaa 50 vodkasottia, se ei pääse vittu mihinkään. Se ei tilaa. Pidä sinä turvasti, kun sä et ymmärrä, kun minä tunnen hänet. Vittu mikä se on. Onko ne jalat täällä, ne urujalat? No ei. Missä ne on? On ne jäikko. Voi vittu saatana! Voi vitun mulukut saatana hölmäkkiä, perkeleet. Ei tule vittu mitään, no ei pitää kääntyä taas takaisin. Voi vitu. Sinne se on sinäkin söhläke. Minä sanon, otan ne jalat kaikki matkaa. Ja Remppanenkin sanoo, että kaikki matka, niin se vittu järki sanoo sitä vertaa. Saatana, minä arvasin. Sitten on absoluuttinen soittokorkeus siihen, ei mikään vittu pulvetti käy. Turpa kiinni, sieltä on soittaja. Ymmärrä mitään saatana mistään. Tuli tää jalkoja. Totta kai se järkeen menee vittu, että soittimessa on jalat. Turpa kiinni. Ei ymmärrä kumpikaan soittimen jalat. Minä kysyn, onko kaikki mukana? On. Kaikki on. Menikö housulle oksennusta? Menikö? Ei mennyt. Turpa kiinni, eikä huua. Joo. Laita se päälle tuohon. Ja näyttelet selvää. Näyttelet. Sulla on näyttelijän lahjat. Et mene lattialle nyt. Elä ölise, kun me ollaan perillä kohta nyt. Ymmärrä se hyvä mies. Se on se pianon reutta tuossa. Nyt
ota tuo vittu toi Pekko ohjaamaan. Mikä sinä siinä kiinnittää miessä? Kiihottaa tuo mies. Ole sinne perkele siinä paikalla, ei minun tarvitse isänä puuttua siihen. Turpakkiin! Niin. Se on ihme, että taksikuski otti sut kyytiin. Vähän tässä jotain kyyryä, niin mitä Et siinä? ota kyyryä, kun me ollaan minuutin päästä kotona. Ota vähän kyyryä. Et ota. Et tässä ole mitään. Tai minä vielä turpaa. Älä mä noin kyyryä nyt Et tässä. ota, kun me ollaan perillä. Usko saatana nyt. Ei. Eikö hirveetä touhua? Tämmöstä se on artistielämä. Joutuu vielä hoitamaan saatana nää NS-roudarit. Niitä jättää kaikki kotiin. Kannettavaa roudaria ei ole ikinä. Ei joku nähnyt ennen kannettavaa roudaria. Ei oo nähnyt, niin kantaa roudarikin. Minä oon toinen jo sammu. Mulla oli 2 näitä. Vittu pyörätuissa kuljettaa minun nekkiin vielä saatana. 3 tonnia. Eikö se ole 2-3 tonnia juonut jo eilen? Ollaan pihassa aivan pian. Joo. No hyvä. Voi vittu. Voi vitun töhläkkeet saatana. Ne ei ollut hyvässä nyt soittamaan seisaalta. Se on puoli tuntia näkee. Hyvää iltaa, niin tekoismin saatana niin. Ai sulla jää kiinni televiettä. No niin, jäi. Ensimmäinen remppaili sinun kanssa, et pääsikö edes sisälle. Ei, nyt rupea näyttele siellä. Roudalla vehkeet, takaoven katsomaan. Roudalla pitää roudata. Älä tule tänne nyt. Kato tänne kiiporin sisään. Turpa kiinni. Oo säkin hiilainen. Et ota niitä, kun ne menee tämän kautta. No niin, hyvä. No terve. Meitä jää jalat kotiin, kun on yhdessä helti. Älä mene siihen kiinni. Saku, mene pois nyt siitä. Saku! Pois siitä! Ei puraa. Perkele tässä ylös. Missä? Ei ole mukana. Ne on kotona, kun jätitte sinne ne. Mene pois sitä nyt sitä. Mäkä vittuu siitä nyt. Se on hyvä. Ei, kun tää on jäänyt joltain. Se on hyvä. No niin. Koska me jätettiin, anteeksi, me unohdettiin meidät tehtiin. Mene tuonne. Sakke. Remppainen, tuu pois sieltä nyt. Saku, pois siitä. Pois. Mikä sulla? Ei kun saatiin jo. No niin, tervetuloa tänne vanhan mustan korpin saunaan. Annetaan aplodit tälle.